No niin, eli jatketaan vähän vielä samasta aiheesta, kohtaaminen ja viestintä siellä. Ja puhutaan lyhyesti henkilöbrändistä ja sitten tuotebrändistä ikään kuin. Eli vähän brändimaailmaa, ihan pintaraapasu tässä nyt siitä asiasta, mutta että ymmärrät semmoisen perusmahdollisuuden, mikä on, ja myös ehkä haluan purkaa sulta semmoisia uskomuksia, että sun pitäisi jotain, tai että sun niin kuin on pakko jotakin, tai jos sulla on siellä semmoisia negatiivisia ajatuksia, negatiivisia uskomuksia, rajoittavia uskomuksia, niin toivon, että nämä vähän nyt tuo sulle uutta näkökulmaa ja uutta ajatusta siihen. Elikkä niin, että se, mitä voimavarakeskeisen markkinoinnin parissa me ajatellaan, niin me ajatellaan siis niin, että omalla uniikilla tavalla näkyväksi tuleminen ja oman yleisön, oman yhteisön kanssa vuorovaikuttaminen, niin se on se sun oman henkilökohtaisen viestinnän tai sen sun niin kuin oman liiketoiminnan, sun yrityksen viestinnän niin sanotusti soundi, eli se sun uniikki tapa viestiä, tulla näkyväksi. Niin se on se henkilöbrändi itsessään, jos sä teet sitä niin kuin vahvasti omat kasvot edellä ja se sun tarina edellä ja niin, että ihmiset voi samaistua siihen sinun tarinaan ja löytää sieltä niitä yhteneviä kohtia sun kanssa jollain tavalla. Tai sä resonoit ihmisenä ja se sun tarina resonoi sille ihmiselle jotenkin muuten. Kuitenkin niin, että siis se sun sydämen asiakas jollain tavalla tunnistaa sen, että sinun kanssa hän haluaa niin kuin vuorovaikuttaa ja niin kuin kulkea tavalla tai toisella. Ja sitten on olemassa siis niin kuin tämä toinenkin tulokulma, eli jos puhutaan henkilöbrändistä, niin se oli siinä niin kuin pähkinänkuoressa, hyvin pähkinänkuoressa. Ja sitten jos puhutaan tuotebrändistä, eli niin, että siellä ei ole se sun henkilökohtainen tarina ja sun henkilökohtaisesti se sinun niin kuin kasvot ja näin, vaan siellä on se tuote ja enemmän se asiakkaan ongelma edellä. Eli on mahdollista, jos sä oot enemmän introvertti ja sä et halua tehdä henkilöbrändiä itsestäsi. Sä et halua olla sillä omalla naamalla, omalla tarinalla ja sillä omalla kuviolla niin kuin vahvasti esillä, vaan sä haluaisit tehdä sitä jotenkin muuten. Niin se on täysin mahdollista. Sä voit luoda sun palveluista semmoisia brändejä ja niille niitä ilmeitä ja tarinoita, jotka on siellä edellä. Ei niin, että sinun naama on ikään kuin siellä edellä. Tälleen nyt tosi niin kuin karrikoiden, mutta että ymmärrät sen eron, mikä siinä on ja mikä mahdollisuus siinä on. Mutta että se, mikä näitä molempia yhdistää ja sitä brändiajatusta nyt ylipäätänsä yhdistää, niin on se, että siellä on se joku tarina. Siellä on joku tarina ja siellä on joku semmoinen tarina, minkä se ihminen, joka haluaa niin kuin kuluttaa tai joka haluaa tulla niiden palveluiden äärelle, mitä se brändi, se tarina edustaa, niin hän tunnistaa sieltä tarinasta jotakin. Siellä on se joku ongelma, tai sitten siellä on niitä muita asioita. Toki siellä on aina monta asiaa. Taas kun me tiedetään, että tämä on kokonaisvaltaista tämä maailma, ja täällä on aina monta tasoa. Mutta joka tapauksessa se, että me voidaan tässä ihmiskehossa ja näillä aivoilla niin jotenkin tätä tässä kohti ymmärtää, niin näin. Eli että siellä on se joku tarina, jonka hän voi tunnistaa. Jep. Nyt mä annan sulle tässä tehtävän, mikä liittyy näihin brändeihin nyt. Eli taas ota paperia ja kynää, kirjoita ylös, mutta sä saat tehdä nyt myös semmoista tutkimustyötä niin, että etsi semmoisia henkilöbrändejä tästä meidän hyvinvointiliiketoiminnan maailmasta. Voi olla ulkomailla tai Suomessa, ei ole väliä. Niin etsi semmoisia henkilöbrändejä, jotka on sulle itselle kiinnostavia. Eli semmoisia henkilöitä, jotka toimii tällä samalla ikään kuin toimintakentällä, samalla liiketoimintakentällä, missä mekin ollaan täällä. Niin etsi semmoisia henkilöbrändejä, mitkä on sulle kiinnostavia. Ja haasta vähän itseään, että etsi semmosia, mitkä ehkä ärsyttää, mitkä jotenkin niin kuin niistä tulee joku semmoinen ärsyttävä olo. Ja eti myös semmosia, jotka on sulle itselle vähän niin kuin semmosia esikuvia tai semmosia, joita sä ihailet, että tuo tekee ihanasti tuota juttua.
että jotenkin haluan ottaa tästä mallia. Ja jotenkin haluan voimaannun tästä, kun häntä seuraan. Eli valihe tämmöisiä vähän molempia. Tee niistä listaa ja laita itselle ylös. Eli se oli tehtävä A. Ja sitten tehtävä B on se, että eti semmoisia tuotteita, tuotekokonaisuuksia, tuotebrändejä. Voi olla myös esimerkiksi ravinto tuolta puolelta, eli siis elintarvikepuolelta ihan hyvin. Näitä hyvinvointikentän asioita, mitkä liittyy sinne elintarvikepuoleen ja ravintopuoleen. Niin eti semmoisia tuotteita. Tai sitten voi olla siis ihan mitä tahansa, mitkä liittyy taas tähän meidän kenttään jollain tavalla, niin eti semmoisia tuotteita, tuotebrändejä, mitkä on sinun mielestä kiinnostavia. Ja sitten katso vähän sitä, että löydätkö sieltä sen tarinan ja mikä siinä puhuttelee, kun tutkit sitä. Yes. Ja sama juttu, kirjoita itsellesi ylös. Ja tee myös tässä se, että jos havaitset semmoisia, mitkä ärsyttää, mitkä on sille jotenkin, että joku ärsyttää tässä, ja sitten semmoisia, mitkä on että ihana. Joo, mutta tee tämmöinen A ja B tehtävät siis näistä. Hyvä.